Mä aion striimata vuoden verran kaiken biisiteon tänne internettiin livenä, todistaakseni, että musiikkini ei ole tekoälyn tekemää. Tämä on osa projektia nimeltä Tekoälytöntä musiikkia. Plot twist. Olen jo etukäteen itse asiassa striimannut alkuvuodesta asti, harjoitellakseni tätä projektia varten. Tässä onkin parhaat palat viimeiseltä puolelta vuodelta. Vuoden eka biisi syntyi heti uutena vuotena, kun naapurin nuoriso sikaili rakettien kanssa. Biisi kertoi nuorison hyväksynnän kaipuusta. Huomasin, että suurin osa striimeistä tapahtui koiraani ulkoiluttaessa. Koirani, Möykky, onkin avainhenkilö tässä projektissa ja tulette näkemään häntä paljon. Sä yliset. Tuolla menee. Laulun kirjoittamista tapahtui monenlaisissa paikoissa. Sitä tapahtui autossa, junassa, bussissa, sporassa, suihkussa, sängyssä, kaupassa, lapsenvahtina, vappuriennoissa, reiveissä ja yögrillillä. Hylätty. No niin. Striimeissä on toki tapahtunut paljon, Kato, sakko. mutta vielä enemmän siellä on tapahtunut ihan sitä perusbiisin kirjoittamista. Tämän projektin tarkoituksena onkin tuoda ne lukuisat työtunnit, joita laulun kirjoittajat käyttävät esille. Tuodaan näkymätön työ näkyväksi. Jos ainutlaatuinen kurkistus lauluntekijän arkeen kiinnostaa, ota tämä tili Tekoälyltä musiikkia seurantaan. Näytkö murisee sillä? Mä en oo koskaan ollut näin lähellä kuumelmapalloa.